ei oo hirveesti ajovideot iskenyt nytten, niin lähdetäänpä kahlomaan, että tulisiko siltä kalaa, saatana. Helvetin hyvä keli on kalastaa aina. Katsotaan, oisko syönnillä. Onko pees kunnollakin? Rööris. En halua upota. On se siellä hyvin. Let's mennä. Hop. Näin hyvin vittu perse kastuu. Mikähän vittu siellä potkastu heti kun heitin. Onko täällä joku saatanan solo? On kyllä helvetin tyyni ilma. En muista, että milloin viimeksi olisi näin tyyni järvi ollut. Ja on muuten helvetin kuuma, kun ei tuule mihinkään suuntaan. Sinne. Tarttuu noihin saatanan kaislikkoonkin. Vittu tämäkin paska tämä kela. Pitäis uus hommata, mutta en oo jaksanut. Oh vittu! Kylläpä säikytti saatana. Perkele sulla on. Vittu! Kato perkele. Noin pikkulirppu. Pikkulirppu saatana. Kannattaa. Joo. Ihan eri lailla. Hei. Siellä on. Saatana. Ensimmäinen perkeli. Ei mennyt hyvin kauan. Perkeli. Oho, kylläpä tuo näyttää jo aika. Voi olla. Kelaa, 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 kelaa. No en tii. Sen aikaa väsyttelet, että minä suon tämän haavin tästä. No se ois jo tuossa. On aika hyvin imastu tuo uistiminen. Aha, vittu tuohon on jo ihan hyvän kokoinen. Saisiko taas? Että. Tänne puolelle. Helvetti. Saatana. Oho. Tossahan olisi voinut käydä vaikka huonommin. Ei uponnut syvälle, ei saa. Tässäkin on reikä. Aha. Saatana. Oli joko lumppessa tai... Ui vittu, siellä on. Nyt on kiinni. Pikkunen kuin mikään, mutta... Mikä vittu tuo on? Auki. Vittu ennätyskoko. Et sitten yhtään pienempää löytyy. No vittu on sekin hauki. Tuo on helvetin monen monsteri. Piirre pihalle. Turpa kiinni. Pitää ottaa kuvaa. Mut se on pieni hinta. Vittu, että on muuten limainen. Vittu! Tulee tän. Elää vittu. Pysyypä paikallas. Verrataan minun haukia ja sinun haukia. Perkele. Vittu. Nyt pysy paikallas, homo. Haluan kunnon kuvaan sinusta. Vittu, nyt pysyy. Perkele, kun minä en oo sun vasenta kättä käyttää tässä hommassa. Perkeleen. Tämmönen perkele. Vittu, tuohon on muuten joku isompi ottana kiinni. Koittana, tai sit sä oot... Vähän näet. Onko toisella puolella? Ei. Tossa on vähän.
menee takaisin kohta joku vitu mörkö hyppää tuosta ja syöpi. Mitä vittua? Ui vittu se kastelee koko maailman. Se on taas tommonen vähän isompi. Vittu karri. Homo. Just kun olin nostamassa. Taisi taas upota koukkusormi. Eikö se sutu kärry? Joo, iski vittu tuossa kiinni. Pitää se koittaa tuolla otto ylös. Tule tänne vittu. Ota sinä se sillä haavilla. Hahaa! Eipä jäänyt se pikkuhomo ainoaksi. Tämä on ihan hyvän kokoinen tämäkin. Joo. Vittu, ootko sinä nielassu se ihan saatanaan syvälle? Deep throat. Throat vai throat? Deep throat. Niin. Mikä vittu se on? Throat. Mikähän vittu se oli? Joo, tuolta on turha pestä enää takaisin. Joo, vähän. Nimittäin vuottaa aika hyvin verta jo kiduksista nyt. Deep throat. Vittu. Pitäisikö se vaan tappaa? Joo. Ehkä on viisaampi. Ei se elää varmaan hirmu kauan muu. Sori. Mutta vittu, mitäs olit? Sori, mutta sä oot ollut vittu ahane, sä kuolet kuitenkin. Minusta tuntuu, että se ei liiku enää. Ne liikkuu satana yli 10 vuoden pestä. Perkele. Vähän vei. Vittu kun justi hetin tuonne helvetiin kauas. Vittu, ihan hyvä. Perkele. Tuo on varmaan jotain semmoista koko luokkaa, mitä se oli se minun kikkalaa, kun tuo vettää noin vituusti. Saatana. Väsytä. Vittu tänne päin. Yes. Joo, tämä saatana. Varo vähän uistinta sitten. Joo, älä veä hirveesti, mä otan sen piheelle. Se on muuten syönyt kalaa, kato miten pullee se. Niin, hyvin mahdollista. Vittu, suu auki. Meinasin sanoa, että ovi auki. Perkele, kun tuolla on voimaa. No on kyllä, saatana. Että Vittu mikä läski. Vittu, että oot läski. Vittu, että oot läski. Saatana. ihan hyvä kokoinen. Vittu, että se on muuten läski. Se on syönyt kalaa. On varmaan tuon kokoisen hauen vetänyt. Ruvennut ahdettimaan. Ja vielä oli nälkä. Mittanauha. Vittu vähän pitempi. Suoristu homo. No. Nyt. On se yli 60. 63. Ota pyrsteen asti. On. Ota muuten vielä kuvaan tästä. 65. Tuo aika paino. Vittu kun se on syönyt jonkun lahanan saatana. Joku pasuri tai joku, se on tommonen lättänä sillä mahassa. Nyt on hauki Aha, no ei tuokkaan mikään pieni. Ota vaan haavi. Tuokkaan mikään ihan pieni. Aha. Siinä on. Elää sitten tulee saatana. Voi helvetti. No niin, vittu. Noniin. Rauhoituhan siellä. Nyt kun tullaan veneeseen, niin perkele, vittu. Oh. Ihan hyvä kokoinen tuo. On vähän isompi kuin tuo edellinen. Älä vaan sano, että tämäkin nielastuu noin vitun syvälle, kun vuottaa vertaa. No se on koko uisti, jos sillä suussa. Oi vittu. Liian hyvän näköinen uistin, kun nielassuu kokonaisen.